Tervehdys. Olen Emmi Itäranta. Olen kirjoittanut Teemestarin kirjan, joka on valittu Mikkelissä vietettävän lukemisen unelmavuoden teemakirjaksi. Varmaankin suurin yksittäinen syy siihen, miksi minusta tuli kirjailija, on se, että olen käytännössä koko elämäni ajan ollut koukussa lukemiseen. Tästä tarpeesta lukea tarinoita kasvoi vuosien mittaan tarve myös kertoa niitä. Ja aloin kirjoittaa Teemestarin kirjaa noin 11 vuotta sitten, kun opiskelin Englannissa. Teemestarin kirja kertoo ilmastonmuutoksen jälkeiseen tulevaisuuteen sijoittuvan tarinan, jonka päähenkilö Norja saa tehtäväkseen suojella salaista makean veden lähdettä, jonka sotilashallinto yrittää saada haltuunsa. Ja lukemisella on Teemestarin kirjassa tärkeä rooli, sillä Norja yrittää ymmärtää maailmansa menneisyyttä lukemalla vanhoja kirjoja, jotka hän saa käsiinsä. Ja tämä jollakin tapaa kuvastaa mun omaa suhdettani lukemiseen. Elämä tuntuu usein kaoottiselta ja rikkonaiselta, mutta lukeminen antaa sille eheyden tuntua ja auttaa ymmärtämään sitä paremmin. Ja se myös auttaa meitä asettumaan toisten nahkoihin ja ymmärtämään sellaisia kokemuksia, jotka poikkeavat meidän omistamme. Vierailin Mikkelissä pääkirjastolla 6.9. kello 18 alkaen puhumassa lukemisesta ja varmaan monesta muustakin asiasta. Olisi erittäin hienoa tavata teitä siellä. Nähdään siis syyskuussa Mikkelissä kirjastolla.